Tää on aitoa ojarannan ainetta. Tää on todella ojarannan troolarista löytyä. Perkele, mistä sä semmoisen löysit? Ojarannan troolarista. Aitoa. Kallein haasteeni. Ei mulla on mitään, voi vaikka tehdä ei tää tavoitteet muuten niin Mä en oo tavannut ikinä. Joo. Ai jaa. Vai niin Siitä saa hyvän mallin. Riippuu mihin etuihin. Tostahan saa hyvän mallin tosta purjesta, kun siinä on vielä noin kulmat. Kyllä mä tiesin, että näin tässä käy ilmitähdet vaihtuu. Jaha. Täähän on Myrkkylaivuri Ojarannan vanha paatti, joka ei Myrkkytyminen. Mä olen Kuunari Koivisto ry:n vuosi. Me tehdään mottomme mukaisesti pelastustöitä, eli nämä on rollarit, joita täällä on ympäri saariston pohjassa, niin nämä on meidän mottomme mukaisia pelastustehtäviä, eli Kuunari Koivisto ry:n motto on pelastamme puuveneet kuirutukselta ja kokolta. Aina kun löytyy tällainen, niin minä Jouko Heikola menee katsomaan, että missä kunnossa kannattaako se pelastaa ja sen jälkeen pelastaa. Ja tässä on nyt yksi hyvä esimerkki, joka meinattiin kaivinkoneella kauhakuormaajalla panna palasiksi. Me päästiin väliin ja näitä me käydään täällä ympäri saaristoa hakemassa ja pieniä veneitä myös. Ihan 5 metrin veneistä, 4 metrin soutuveneistä lähtien. Suurin tällä hetkellä, mitä pelastetaan, on Kuunari Koivisto. Meidän oma nimikkolaiva ja se on 45 metriä. Ja pienimmät on sitten tosiaan 4 metrin soutuveneitä. Myöskin otetaan kuidut pois ja entisellä. Yleensä nämä on tammea, mahonkia, kiikkiä, oregonmäntyä ja ikuisia puita. Mutta suomalainen ei ymmärrä sitä. Suomalainen vetää lasikuidut päälle ja vähän niin kuin isäni raivosta, kun lupasin panna meidän piironkin lasikuidut, ettei tarvitse pölyjä. Niin. Tää on nyt tyypillinen koko puinen paatti vielä, joka voi aivan puisena entisoida ja myydä eteenpäin. Idea on se, että me myydään tässä kunnossa tai sitten laitettu hinta 10-kertaisesti. Tämä venehän on Myrkkylaivuri Ojarannan Ingrid, joka myöhemmin on sitten myyty ja nimi vaihdettu Ustboen. Ja tämä oli kuolinpesä otti meihin yhteyttä ja ilmeisesti tässä tapauksessa tämän Paraisten ympäristöpäällikön Petri Vuovilan kautta tuli meille tieto ja me tultiin paikalle ja ryhdyttiin nostamaan tätä ylös. Kuolinpesä maksoi osittain viulut ja me osittain. Tällä tavalla nämä kiertää ja näiden kaikista vaikein, näiden suurten alusten pelastustöiden vaikein osa on se, että löydetään oikeat omistajat ja oikeat paperit. Koska näitä ei voi myydä missään tapauksessa nykyään eteenpäin, ellei ole ihan tarkat omistajaselvitykset. Ja useasti ne on kiinnitetty ja varsinkin kalastusalukset on kiinnitettyjä ja ne kiinnitys- ja haltijavelkakirjat ja rekisteristä poistamiset vie enemmän aikaa kuin tämmöiset nostamiset. Meillä on nyt 6 näitä isoja
tammitrollerit pelastettuna. Suurin on 26 metriä ja tämä on nyt pieni trollareista. Sitten siellä on 28-metrinen tammimuunari, joka on pelastettu myöskin, se on tullut Raumalta meille. Ja 80 muuta pienempää puuta. Moottoreita on sitten yhtä paljon. On harvinaisia Algot Niskan Pirtulinen moottoreita ja siitä sitten kaiken maailman kuulajunttien kautta merikoneisiin saakka. Ja niitä sitten myydään ja niillä rahoitetaan sitä Kunnari-Koiviston saneerausta. Näillä sitten rahoitetaan sitä Kunnari-Koivistoa, kun me ei nautita valtion apuja eikä yhteiskunnan eikä kunnan apuja yhtään. Mun eläkkeelläni ja sitten näiden myynnillä rahoitetaan sitä koko Kuunarin projekti, johon nyt on 5 miljoonaa markkaa laitettu kaikkia tähän mennessä. Ja periksi ei anneta, koska siihen on mennyt aika, rahat ja energiat, niin miksi sitä enää luopuisikaan. Tänä keväänä on tarkoitus nostaa takila siihen Kuunarin pystyyn ja avata se yleisen toukokuun puolesta. Joka paikassa. Muuten olisi tuo konevuonna. Ei, mut pestään toi sisältä, kato, ja impataan ne liemet pois. Täytyy kaupungin vuokata tästä 3 laituripaikkaa. Tässä on 3 vuotta. Toi on tullut. Ihan kokonaan puut vaan. Joo, tää on. Käsistä olkapäät ja särkeä ja siellä on ilmeisesti niveltä.